Heippa kaikille! Olen Milja Saarinen, tuun Raisiosta ja olen 23-vuotias. Olen positiivinen ja hyvän elämän asenteen omaava ja tykkään paljon liikkumisesta ja terveelliset elämäntavat kuuluvat mun meininkeihini. Löysin Facebookista Miss Tampere ilmoituksen ja ajattelin, että kun katsoin niitä kriteereitä, niin löysin itseni niistä ja päätin nyt hakea mukaan, koska ennen ajattelin, että en ole vielä kypsä, mutta nyt on mun aika. Onpa hyvä kysymys. Ei mitään tietoa, voi vitsi. Olisiko punaista, keltaista ja sinistä? Mutta täytyy ottaa selvää, jos on väärä vastaus. Kilpailen Miss Tampere-kisassa numerolla 10.